Moi! Tervetuloa Hansikselle ja ajattelin tehdä tässä tämmöisen pienen esittelyn siitä, että mitä tuohon uuteen pyörään on tehty. Jos sitä vaikka jotain kiinnostaisi. Pyörähän on siis 350 EXC-F, vuosimallia 21. Sattuu osumaan tuossa kaupalla semmonen laite, millä oli vähän tunteja, niin mun taloustilanteessa pystyi tämmöisen hankkimaan. Tärkeimpänähän tietysti on iskuvaimennus. Sen on tehnyt TTN Factory. Takana löytyy vakiokeppi omilla settingeillä, missä on sitten tuo MX-Techin säädin, mistä löytyy sitten myös toi hidas reboundi ja se samalla myös eristää ton reboundin ja komppipiirin toisistaan. Se on ollut aika hyvä tuote. Keula on muutettu niin, että molemmista iskareista löytyy nyt ylhäältä reboundit ja alhaalta kompit. Eli siitä on tehty tämmönen niin sanottu perinteinen yksi kammi. Mä oon sellaisella tykännyt ajaa ja se on ollut mulle oikein sopiva. Sitten moottoriohjaus on muutettu. Se on nyt ajettiin penkissä sinne uudet kartat ja keskityttiin varsinkin tuohon keskialueen ja ala-alueen lähtöön, että nyt kyllä tuntuu olevan vetoa tuossa isollakin vaihteella mutkista, että nyt pystyy nelosellakin ajamaan aika tiukkoja paikkoja täällä Hanskalliolla. Moottoriohjaus siis muutettu ja samalla sitten siellä on tietysti siihen liittyen ja tuo Akrapovikin slip-on-vaimennin ja ilmaputsarikotelosta löytyy vielä crossimallin ilmansuodatin teline, missä ei ole sitä kipinäsuojaa. Hallintalaitteet on muutettu niin, että tankona on McGrath-taivutuksella eli 999 oleva Odi. Ja jalkatapit on vaihdettu Crossin jalkatappeihin, jotka on hieman matalammat. Ja samoin jarrupoljiin on crossimallinen, joka on myös hieman pidempi. Tulee tämän suojan kanssa sitten hieman paremmin tuohon esille. Ja tietysti penkin päällinen on vaihdettu vähän pitävämpää versioon kuin vakio. Tää sattuu nyt olemaan tää Power Parts-malli. Sitten vielä suojia hommattu jonkin verran. Acerpixeltä koneenposkille suojat ja noin korkeammat tai pidemmät runkosuojat. AXP vähän jykevämpi pohjapanssari. Ja AXPltä myös noi syylarisuojat. Siinähän niitä on. Tämmöisen harrastemiehen varusteluita. Tällä on mukava ajalla ja nyt kun on tässä ensimmäiset testejä tehnyt, niin tuntuuhan se aika muikealta pyörältä.
että se kävi just se kolmepuolikkaan ongelma, että kun mä annoin pikkasen liikaa hanaa, niin keula keveni ja lähti puskemaan. En mä tiedä, osaaks musta tuon smoothista.